Niin. Missä se on jalkaa? Может мы здесь на пол и мы ему оденем? Есть только на пол. Ja. Fiksu. Miksi? Ja. Sä. Joo. Sitä voi mun vielä vaikka ei. Hei, hei nyt oikeesti helvetti se. Nyt tämä jalka tähän kenkään. Tää jalka tähän kenkään. Ну давай. Новой, дорогой, новой! Новой! Hei! Ei kun vittu väärä jalka! Давай сюда. Hei, nyt tämä ihana valkoisukkainen jalka. Väärän Hei jalka. Tomi, miksi silloin kun sä antais tehdä, niin miksi sä voi heittää Aivan. Hei, no niin, Se tapuu. Miksi anna nyt jompikumpi jalka, niin katsotaan sitä. Vai? No Tommi äkkiä! Huomio! Ota. Super. No niin, yes! Miksi nyt toinen jalka? Sun. Toinen jalka. Пошел, Tämä, блядь. tämä. Второй пошел, сука. Kyllä mä sen tästä hongin. Ловлю, блядь. Eikö mä ruplet? Lavlu. Miksu ei? Tom, ei sitä tämmöistä laittaa kiinni. Miksushka. Miksushka. Ja. Miksushka. Kato. Tänne se menee! Ja nyt se on siellä. Miskuska. Miksushka. Miksushka. Se on... Leino. Nyt vielä tiukka hymy siihen. Маленький, сладенький Миксу. А зачем он его? Наверное, странный.